Olis taas testiä luvassa. Ja tuli hommattua tämmönen 1500 faradi konkkapaketti. Maxwellin konkkia. Mä en tästä mitään tiedä, mutta tämmösen sain kasattuna. Niin multa ei tästä kannata se enempää kysellä. Mutta 1500 faradia Maxwellin konkkia on siellä. Elikkä mä testailen vähän lukua tällä ja sitten niillä Winstonin kennoilla. Ja settinähän mulla on täällä taas tämä tuttu ja turvallinen tämmönen setti. Elikkä tällä siis testaillaan lukua. Lukueroa tota nuilla. Tai niinku tuo litiumi vs konkka. Vai onko se niin, että konkalla kuikkaa? No sehän tänään selviää. Ei, mulla on nyt tuolla pelkästään kiinni. Nyt ekana on tuo nuo Winstonin kennot, mikä on yksi keulalla ja kolme on tuolla varapyörä montussa. Lähdetään testailla Sainsbeatillä se taajuus nyt ekana. Täällähän on nyt 5 pakkasta, niin se ei ole ihan optimaalinen noille Winstonin kennoille, mutta kyllähän ne toimii. Ja tosiaan päätteenähän on tämä 35 kiloinen. Eiköhän tolla saa vähän jännitteä kyykkäämään jo. Ja mutta eiköhän lähdetä testaamaan. No niin, nyt lähdetään testaamaan se taajuus, että mikä nyt tänään piikkaa. Viimeksi 5-7, 5-5, se vähän vaihtelee. Okei, antaa vielä 7, vaikka ei siinä ole mulle sillä ei ole mitään väliä. Ja se on mulle ihan sama. Mutta lähdetään hakemaan semmoista 105-2 desibeliä nyt suurin piirtein. Sitten mä kokeilen samalla volumella sitten konkkien kanssa. Katsotaan, onko luvussa ero. Ja siinä menee nyt, tai siellä on 800 sulakkeet, yhteensä 800 amperia sulaketta tällä hetkellä, että ihan hirveä teholla pystyisi vetämäänkään. Verran 105, 32, 21 volumelle. Pitää se 21 volume muistaa. Sitten me kytketään konkat tuonne seuraavaksi. Laitetaan litiumi plus konkka seuraavaksi. Niin katsotaan, vaikuttaako se luku. Kokeillaan semmoista seuraavaksi. No niin, nyt siellä olisi tuo konkkapaketti kytkettynä. Eiköhän lähdetä testaamaan. Elikkäs litiumia tuolla on 90 ja 100, elikkä 370
amperituntia tällä hetkellä. Joo, 370 amperituntia. Sitten 1500 faradin konkkapaketti. Joo, että lähdetään vaan testaamaan. Laitetaan sitten se taajuus tuota. Se oli se 5-7 ja samalla volumella. Katsotaan vaikuttaako se desibeleihin tuo. No niin, melkein 0.5 desibeliä tuli. Tuli lukua lisää konkkapaketilla. Aika hyvinkin. Samalla volumella. No joo, kokeillaan seuraavaksi vielä pelkällä konkkapaketilla, että minkä verran sillä lähtee. Mä haluan sen tietää nyt. Mä nyppään tuota vahvistimesta vaan tuota pari piuhaa irti ja katsotaan minkä verran siellä lähtee lukua. Mä tosiaan nyppäsin nyt tota pois sieltä tota nuo Winstonin sulakkeet. Eikä nyt siellä on pelkkää konkkaa vaan kytkettynä. En piuhaa jaksanut irrottaa, mutta tuota otin tosiaan tänne sulakkeet pois, niin nyt siellä on pelkät ne konkat kytkettynä. Eikä kokeilla paineet, että miten pitkälle pelkät konkat riittää. 1500 faradia. Lähdetään testaa. Sama volume 2-1. Noniin. Elikkä mä sain tota pelkillä konkilla enemmän lukua kuin mitä mä sain Winstonin kennoilla. Eikä aika niinku aika raju se 1500 faradin paketti. Pakko myöntää.